Hei taas ja oikein aurinkoinen tervehdys Kroatiasta, jossa vietämme tämänkertaisen navikaaren. Tämä kaunis kaupunki on Split, josta aloitamme tämänkertaisen purjehdusmatkamme. Tervetuloa mukaan! In communism, all our beautiful historical towns, with the exception of Dubrovnik, were treated like transit, like people would come and live somewhere, because it was very, very comfortable for some other politics. But Split is destination. Average stay of Split is now almost more than 3 days. It means they come here, then they stay here, and they do excursions to the island, to this natural beauty, to nearby Trogir town. It is also UNESCO heritage town. You have another small places. So Split is becoming destination. And that's amazing. And I'm very proud of it because I was maybe the first one proposed Split destination after 40-50 years of communism. So I'm very happy about that. Herra Banovic on seurannut Splitin kehitystä läheltä toimittuaan vuosikausia kaupungin turismikeskuksen johtajana. Nyt eläkepäivillään mies seuraa kaupungin menoa ja kehitystä Splitin keskustassa sijaitsevassa pienessä, mutta suositussa ravintolassaan, jonka hän poikansa kanssa perusti eläkkeelle jäätyään. It's beautiful to live in this town because it is not too big, not too small. We have a sea water, but not only the sea water. We have, for example, 14 kilometers of beaches. Then you have this historical heritage and the town itself. So it's all one agglomeration, synergy, but very positive. Monipuolisuutensa ansiosta Split sopii erinomaiseksi matkakohteeksi niin lapsiperheille kuin kaveriporukoillekin. Jokaiselle löytyy jotakin ja historiallisia nähtävyyksiä on lukuisia, joista merkittävin ja koko kaupungin symboli on Diolet Taniuksen palatsi. It is not huge, it is not Egyptian pyramids, but it is really, and also it is also the best preserved Roman imperial palace. And this palace here, it was in the same time military camp and imperial palace. It was a kind of castle. Palatsin lisäksi koko vanha kaupunki tarjoaa runsaasti nähtävää, kirkkoja, monumentteja, museoita, kapeita katuja ja kujia, joilta löytyy ravintoloita, kahviloita ja paljon pieniä kauppoja shoppailuhimon tyydyttämiseksi. Suoran, noin 3 tuntia kestävän lennon päässä Helsingistä sijaitseva Split on ideaali aloituskohde purjehdusmatkaajille. Runsaista veneen vuokrausvalikoimista löytyy veneitä pienille sekä isoille ryhmille. Kroatian rannikon maisemat eivät jätä ketään kylmäksi, suuntaa Splitissä sitten mihin suuntaan tahansa. Sailing opportunities in Croatia altogether, it's maybe one of the most attractive destinations in Europe. Why? Because we have more than 1,000 islands and they are all close to continent. They are safe. So we have all along the coast very, very many marines. People is attracted to sea. Me suuntasimme veneennokan tällä kertaa Splitistä kohti Zadaria. Matkan varrella on kuitenkin lukuisia hyviä välietappeja ja mielenkiintoisia vanhoja kaupunkeja. Noin 40 000 asukkaan Šibenik sijaitsee päivän purjehdusmatkan päässä Splitistä. Sen rauhalliset satamat ja upeat nähtävyydet kutsuvat purjehduslomalaista pysähtymään päiväksi tai pariksi. Mahtava vanha arkkitehtuuri on silmiin pistävää niin mereltä kuin maaltakin katseltaessa. Historical center among most important and beautiful is Šibenik's Cathedral, which is under protection of UNESCO. Started to be built in 1436.
and it has been built for over 100 years. That's why you have two different styles, Floro-Gothic and Renaissance. But most important is that the cathedral, as I mentioned before, was constructed in such a way that they didn't use any plaster to reinforce the big blocks of stones together. Also, it's interesting, as I said, it's made completely out of stone that comes from this area, white stone, and also partly from the island of Brač. And this stone is so of high quality that even White House in the United States is made out of this. Pyhän Jaakon katedraalin lisäksi pitkä Venetsian hallituskausi näkyy kaupungin muidenkin nähtävyyksien arkkitehtuurissa. Historiallisten nähtävyyksien ohella Šibenik sijaitsee luonnoltaan erittäin mielenkiintoisessa paikassa ja purjehtijalle se tarjoaa upeita elämyksiä. Šibenik is a place where you meet two different worlds. You meet two different kind of natures. You meet River Krka and you meet Kornati Islands National Park that are absolutely fabulous for sailing.